Terve, terve. Tässä jaksossa pakkatuuri kilahtaa ja sitten kiivetään vähän ylöspäin rivalssissa. Noniin, Eusebio on saatu tehtyä pelkällä Untradable Fodderilla. Let's go, tää on hullu Eusebio. Ai niin, mä sain muuten massit kasaan ja sain itse asiassa ton kultabappe-jengiä. 1.8 milliin. Tää on niin hullu. A few moments later. Miten tää on mahdollista? Mä en usko tätä. Tänään keskiviikko. Mulla on ollut tää jengi 3 viikkoa. Ja tää on ihan hullu jengi. Plus vielä Mbappe. Onneksi mä teen Eusebion. Toi... Tarkoitus olisi vetää ykkösdivari tänään. Mbappe johollinen VL. Muutama matsi pitää voittaa. Kultaan Mbappen rahat laitettiin haisemaan sitä kafun testiin. Toi laita on semmonen, että sieltä jengi jyrää sieltä niin kovaa, että siellä on pakko olla joku hyvä pelaaja. Lorenzo oli ihan hyvä, mutta tuo on parempi. Ja kiva testailla. Schmeicheli maaliin, se on vastassa aina niin hullu. Ja sit täällä on pikku kamera kypsymässä. Ja Neymari pelaa oikeet keskikenttää hyökkäävää. Selvä. 2. Täällä yleensä tulee kyllä hyviä skuadeja vastaan. Lucio kaveri. Ups, liian kauas. Ei haitannut tässä tapauksessa. Ehkä Salahi aika ei ole loppumassa tässä klubissa. Mikä hattu? Maldini ja Pele. Joo. Vittu mitä laidan hinausta. Tää on hirveä pelikävä. Saatana. Sitten toi hinaa laitaa ja sit se pallo aina pomppii sille. Noniin. Yes. Väärälle. Vedä. Mitä toi painaa? Toi saa aina ton pallon takas. Ja taas se saa sen takas. Siis toi suojaus tässä pelissä, miksi toi on tässä?
Toi niinku... Toi on niin kringe juttu. Siis toi pyöriminen on niin rankkaa. Toi. Siis mitä mä voin tehdä tota vastaan? Millä se pyörii? Star 1. Ihan sama. En mä jaksa pelaa 10 minaa, että tulee omalla servulla. Joo, Roberto, mitäs jos halailet omalla ajalla? Oksettavaa, mutta otetaan. Neymar. Oho, wow, mikä hyrrä. Cafu. Neymar taas mestoilla. Annetaan papelle. Divisiona 1.